Dinkidiitä. Dinkidi. Is the dinkest di thing in the whole world. Nyt mä yksin täältä alas omaan kuolemaan. Niin sitä oli kumminkin niinku ihan päätehtävä tehtävä. Antakaa nyt vähän ruokea. Feed me. You need to feed me. Feed me. Oi perkele. Oho, ku väsyttää. Kato, sain kaikki nää ainakin tehtyä. Hyvä. Mitäs täällä siilossa nyt edes olikaan? Ainakin vesipiste. Siis pitää vittua, mitä mulla olisi pitänyt olettaa, että siellä on vihollisia. Kaiken tämän jälkeen. Mä kerken vaan huomaan, kun se äijä tulee sieltä nurkalta sillä ja... No, mulla on ainakin täydet kestot. Haistakoon siis vithy. No, täällä on itse asiassa nyt toi... Tää yks scrappi tässi. Tässi. 12 scrappia. Toi on niin nihkeetä, 16 scrappia yhteensä. Koska bonukset. Eihän tossa oikeesti mitään vitun järkeä. Nihkeimmät scraps ever. Mä mun oikeesti pitää mennä tonne maan alle sitten. Fuck. Mua pelottaa. Tissis. Sun tissis on scary shit. Pubish. Oli toi kuolema nyt vähän tommonen. Vähän oli kyllä tommonen, että bää. Mihin vitun suuntaan piti mennä? Mikä helvetissä mä en olisi voinut tietää, että siellä jotain öttimättejä. Häh? Mä oon kyllä ihan kuutaamalla tästä paikasta, vittu. Scrappy mulle scrappy. Ihan hyvät scraps, mutta niinku en mä tiedä, on toi vähän bää. Nihkeet määrin. Mulla on 10 haulikon paukkua. Vaan siis tuota, hyvin on haulikon paukkuja. Yms. Nyt mun vaan pitää mennä sitten tonne vielä myllyt hämään. Okei, tässä ei ollut mulle mitään. No niin, vitun kyrvät. Kerkesi ole innossani. Vesipiste! No niin. Mä torjuin sen vittu! Lyö, hyvä. Aijaa. Jop. Nuu, mä eikä nyt logitan täältä. Onks tässä mun vikat scrapit? Eiku niin, no tää on jo eri aluetta, niin se ei koske sitä linnoituksen scrapi shitiä.
Miksei tehtävistä voi saada scrappia? Kuulen Max, että kun sä pelastit meidän orpolapset tuolta palavasta rakennuksesta, niin meille kyllä sulla on mikään sellaista juttua. Ota tästä randomi paskaa pari laatikko. Jossa niillä sitten itsellesi rakennat jotain kivaa, eiksiä? Ota vähän auton vanteita ja kaikkea muuta tällaista niinku auton kansia ja tällaisia, että katot itsellesi jotain kivaa sitten. Voisin kuvitella Maxin reaktiossa vaan se, että niin. Josko mä nyt, no voinko mä tässä nyt muuta? Siellä viholliset ruisailee. Täällä ollaan! I've got a reward to collect. Jep. Miksi et saa tätä scrappia saman tien, kun sä vaan avaat ton laatikon? Tää täytyy erikseen oikeesti ottaa sieltä. Nyt. Joo, elikkä nyt tää on semmonen juttu, että fast travelletään, jee, oho. Mikä se oli, täppi? Tilpitappi. Ei vittu, mä oon ihan... Joo. Fast travelletään Jeetsillä, me saadaan täydennystä. Ja sitä Jeetsiltä suoraan lähetään menee. Noni, täydellistä. Oon vittu hiljaa. Mennään tonne. Ja katsotaan mitä se tohtori Pinkkisilmä sitten onkaan asioista mieltä. Sitten kun vielä muistan reitin ton persen rääntyy, kai se täältä oli. Ei muuten ollut toinen puoli. Mut siis toikin just, että kun... Tää on vähän tämmönen... No tää on yksi tämmönen häiritsevä juttu tässä pelissä, että minkä takia niinku nää puhuttavat äijät pitää olla niinku... No sillain, no vaikeemman reitin kautta löydettävissä. Kun esimerkiksi tää vitun kyrpä täällä. Miksi se voi olla vaan tuossa alhaalla, mun pitää kiertää koko perkeleen paikkaa, että mä pääsen tänne. We got the sale. It'll come to good use. Still sounds like a fool's errand to me. So is doing nothing. We cannot all give up and just wait to die. Now for my end, your righteous reward. Okei. Tääkö se on? I'll find these landmarks. I'll find the loot. Ah, okei. Mitäs joku pensis löytää? Place. That highway must be to the north. Pohjoiseen. Onko joo tänne? Vittu, miksi tää on jotenkin näin tökerä? Ja sitten on tää tehtävä. Mä itse asiassa kysyin työkaverilta tota tehtävää, niin se sano, että se on niinku siis se auto, mikä sieltä pitää löytää. Niin se vissiin kai tulee öisin sinne tai jotain. Siis jotain tollasta. Se alkoi mä tähän mun autoon nyt mitään rakennettu. Tai siis saadaan, mutta ei mulla varmaan siis scrappi siihen riitä millään tapaa. Uutta engineä, uutta puskuria.
900. Mitä vitun rahalla tommosiakin pitäis ostaa? 600. 600, 900. Kato taas. Löydäks mä se, jos mä seuraan vaan tätä viivaa? Terve! Voi olla, että mä lähdin kyllä ihan vitun vääräänkin suuntaan, mutta no. Mihkä tänne oikeesti johdattaa, mutta joo, tota kautta. No, sen näkee sitten. Nyt on itseasiassa yö, nyt meillä olisi hyvä chanssi nähdäkin se auto siellä. Level 6 harppuun, okei. No haista paska sitten. Mikäs täällä on? Onks se tää? Onks se itseasiassa tää? Ei se tää. No käydään nyt kattoon kumminkin, kun ollaan tässä. Keep an eye on the car. Selvä. No kurkataan nyt mitä täällä on. Ei täällä oikein tota... Tuskin täällä mitään ihmeellistä on, mutta pelkkää paskaa. Ah, siis siinä on vihollista autokin vieressä, okei. Joo, ei se kyllä tää ollu. Yksi skräppi. Vettä, tää on, no tää oli niinku paras juttu tähän asti. Sitten juodaan. Otetaan helat täyteen takaisin. No eikö se nyt voi räjähtää? Kyllä vaan, kyllä vaan. Tässä on kyllä hyvä ajettavuus tässä pelissä, niin kun pelaa hiirellä ja näppiksellä, niin toimii oikeasti tosi hyvin. Tai ainakin se taas tässä niinku peruscruisingissa mun mielestä. Mutta ei niinku taas välttis sillä niinku muuten. Et nää skapat on ihan vitun vaikeita, niin se pitää tryhardata ihan saatanasti, että se onnistuu, mutta siis muuten niin kyllä mun mielestä toimii helvetin hienosti. Mä oisin itseasiassa päässyt fast travelläänkin tonne. Ei niin, mutta mun piti nähdä se huoltoasema matkalla, mutta no paskat, mä sitä näen. Okei, se on nyt siellä.
Okay. Company. Time to get out of here. Voi vittu. Kelle sitä piti viedä? Gastowniin vai? Okei. Okay. Eihän tässä on vittu bensaaka paljon. On musavehkeet vähän heikossa hapessa. Hyvin vispaa noi kädet tossa. Mikä? Flamer Gamer. Okei. Okay. Tää kyllä kulkee ihan vitusti tää auto. Pakoputkekin soi jotain kilometri. Mun pitää nyt onnistua tässä, perkele. Mun kyllähän löpö riittää. Mut se, et mä en saanut krässätä tätä vitun autoa mihinkään. Mä näis kunnolla eteeni. Noni. Kai tästäkin jotain tekijänoikeusjuttuja tulee näistä musiikeista. Onko varmasti omat musat? Oho. Vittu kerkee nyt, please. Enköhän mä kerän. Kulje perkele. Kulje. Mä en halua kustaa tätä. Joo, mä tiedän, fuel low. Onhan sitä nyt vielä. Voi vitun kyrpäät! Vittu! Mene! Pakita! Nyt saatana! Ei vittu mun kanssa. Ei tuu käänny! Oi... Ei vittu! Haistakaa nyt vittu oikeesti. Jes, mä pääsin! Vittu! Nice! Jes! Ole hiljaa, saatana. Minkä takia toi niinku mun kaveri ei pääse sinne niinku tolla mun autolla? Häiritsee noit tyyppejä. Mitä? Pulled two projects in the deep fryer stronghold. Okei, 4/3. No niin, okei, siis mun pitää tota... Oi persereikä. Okei. Okay. Elikkä... Ei, mun on siis mun on pakko ajaa sinne. Do you know anything of someone called Dr. Dave?
Okei. Sit vaan ajetaan ihan vitulluja. Tää niinku Gastown, että on niinku täällä on hyviksiä, joo. Mut niinku se, että tää on täynnä kaikkea mahdollista paskaa. Täällä on vitusti vihollisia, täällä on vitusti snaippereita, täällä on niinku ihan törkeästi kaikkea. Joita ei niinku ajamalla ei kyllä kovin äkkiä tuu niinku tänne lähettyä. Oi. Hyvä, peli hoisi itse täältä. The most exalted. Oh, I had it all. The parts. The purpose. I worked on the war machines and the assault vehicles. And I had a bunk. And as much gruel and cheese and grease as I could eat. Here. And I had a plan. In the pitch of night, she whispered to me. The sweet angel combustion. She chose to visit this lonely acolyte. Oh, the sweet angel compassion chose to visit this lonely acolyte. What happened? She told me that I had to begin my toil. Huh? I had the designs inside the pan, see? Just like she laid them down, the angel. And I began liberating parts for her design. And they caught me. They wished to turn me off for good, but Scrotus, rudder, he wanted to play with me. And they threw me off a wall in a bungee. But what was the aid of the angel? Huh? I made it out. I didn't die. The parts. Hyvä Blackfinger. hidden away. Wait. Hey. Oh, I think that we can get them for her. Yes, as it was intended by the Shimmy Shammy. You send the magnum opus and the harpoon. Let's do it. Okei. Okei, missäs toi paikka sitten on? Täällä. Miksi mä voin fast travelää muka tonne? Vittu, tää on kyllä ärsyttävä systeemi. Fast travel. Noni, kiitos. Mihin mä voin fast travelä tonne? Kiitos. Täällä on ainakin helppoja vihollisia. No kun et sä niinku... Vittu! Noin, kiitos. Ja sitten vaan let's fuck. Hyvin pörisee. Pärisimisestä boomotsukaan. Onneksi toisaalta, kun tämä auto kulkee niin vitusti, niin enää matkat on niin perkeleen pitkiä.
V8-moottoria mä kyllä haluaisin tähän remmijohtimella vielä, niin ai että kyllä kulkee. Perkele. Täytyis mun ottaa itä vastaan tapella. Totta kai. No niin, ulos sieltä vitun apina. Saatana, pidättelit mun matkaa. Noin. Noni. Fiksaa säästä auto. Juu. Oho. The woman wasn't mine. Tank's empty. Maybe there's some cans around. Toivottavasti. Mä olisin vaan nopeasti pois, että kaikki nämä pimeät alueet pelottaa. Mut hyvin toi näkee niinku päältä päin, että tankki on muuten tyhjä. Okei, tuossa me mennään läpitte. Toivottavasti mä pystyn fast travelään sitä pois. Hope so. Vitu siin luuttii täällä ainakin. Mutta sitten kun, no, päivitänpä vähän moottoria, niin oho, sinne meni se 900, mitä mä oon tässä niinku tyyliin parin tunnin aikana kerännyt. Mitä kappas perkelettä. No,